Mä en edes sammuttanut sitä autoa ekalla kerralla. Mä oon Helmi ja mä asun Muuramessa. Käyn töissä Peurungassa. Oon 20 vuotta. Mun nimi on Noora ja mä oon 20-vuotias ja mä asun tällä hetkellä Vantaalla, opiskelen siellä. Syventävä vaihe me käytiin elokuussa nyt. Ja siellä sujui kaikki hyvin. Se oli aika pitkä päivä, mutta ihan mukavaa siellä oli. Siinä liukkaa-ajossa me harjoiteltiin niin kuin ajamaan liukkaalla periaatteessa, että miten kovasta vauhdista auto pysähtyy ja kuinka pitkälle se liukuu, vaikka sä jarrutat. Niin me katsottiin sitä, että miten se auto käyttäytyy liukkaassa mutkassa. Ja sitten me saatiin kokeilla semmoista simulaattoria, että miltä tuntuu, jos se auto oikeasti menisi ympäri. Vähän hyvää, mutta se oli myös ihan mielenkiintoinen kokemus. Me tehtiin semmoinen harjoitus, missä me harjoiteltiin, miten me toimitaan liikenneonnettomuudessa, jos semmoinen osuu omalle kohdalle. Me käytiin läpi, että kuka pitää auttaa ekana pois autosta, miten me autetaan se pois autosta ja niin kuin tälleen. Ihan niin kuin tehtiin semmoinen periaatteessa vähän niin kuin näytelmä, että niin kuin me oltiin niin kuin autossa, me oltiin onnettomuudessa ja muiden piti auttaa meitä, niin kuin mitä ne tekee. Sen liukkaa-ajon jälkeen me tultiin tänne autokoululle ja me käytiin just läpi näitä kaikkia. Kädeltiin toisiamme tälle kylkiasentoon ja vähän paikkailtiin ja laitettiin painesiteitä ja tällaista. Se oli kyllä tosi hyvä, että se kuului siihen syventävään vaiheeseen. Että en ole ainakaan kuullut, että muilla autokouluilla olisi tämmöistä. Että tuli vähän kerrottua, että mitä sitten semmoisessa onnettomuustilanteessa pitää tehdä, kun niillekin voi sattua.